mikä oli sinun se, kuten Omega oli leikin artikkelissa aika rohkuksi sanoa. Mutta se kun on se over. On se jotain vakaa. Okei. Mutta on vaan ensin se rivir. Se ei ole enkin meillä saattaa voi kohta vielä kun on aukeraa häirilleen. Mutta kaikki on uuden oman. Mä en parkin kuin rentoon liittynyt tätä meidän lajiin. Mutta se on rintorikin noita vinstrejä. Ja otin naurpäinen. Se opnast bara að segja sem opnast hún ef á Olvo. Hann er ekkert hjá.